No niin, arvoisat ystävät, tämän videon tarkoituksena on sitten näyttää teille vähän miten mitä muumeja on. Minä aloitan vaikka tästä. Tämä on mörkö, muumi. Tämä on mörkö. Muumipappa. Nuuska muikkunen. Perjantai. Perkele, ups, anteeksi, oho, kirosin. Nipsu. Muumimamma. Muumipeikko. Haisuli. Hemuli. Ja pikku myy. Noin. Sitten minulla on täällä näin, katsokas, kun minä lainasin, katsokas tämmösiä. Mennään sohvalle, parempi se siellä. Siellä on näyttää, kun... Myymi, missä myymejä? Ei oo myymejä enää. Kohta väätte mun myymi. Myymipornoilevat. Herran mereske. Oi perkele, kun ai saakin. No miepäs nyt noidun koko ajan. Ei sille maha mitään, niin katokas. Tässä. Muumilevy. Näkkekö kaikki muumilevyn näkkee? Takapuolella on tämmönen. Tämmönen muumi. Muumipeikko näyttää olevan siellä taustalla. Muumi. Joulu saapuu. Muumilaakson kirja. Muumilaakson päivä. Muumit Arabiassa. Muumien värikäs päivä. Muumipeikko. Ja muumien matkailu. Muumien matkassa tämmönen perjantai. Tarkoitan, että tämmönen. Näkeekö kaikki? Ei näe. Noin. Siinä oli tämän iltainen video. Huomenna tulee lisää ja muistakaa tykätä videosta, peukku ylös tai peukku alas. Ja kommentoikaa ja tilatkaa tämä minun kanava. Ja laittakaa kommentteihin mitä tykkäsitte ja laittakaa sitten vaikka ehdotuksia mitä videoita te haluatte seuraavaksi, että minä teen. No, hyvää yötä, Jeesus myötä. Huomiseen, hei hei!